Maxim Korpimäki, tänään liiga debyytti kärppäpaidassa täällä Kouvolassa. Millä mietteillä aamu jäällä tänään? No hyvillä mietteillä, että mukava olla vähän jäällä tässä aluksi ja mukava päästä pelaamaan sitten. Sä oot iskenyt hyvät näytöt tuolla ANSM-sarjassa, 28 pelin 13+24, niin mitä sun vahvuuksien kuuluu? No kamppailu, pelaaminen ja luistelu. Ne on niin kuin ne suurimmat, millä mä oon sitten saanut tulosta aikaa. Uskoitko sä, että pystyt tässä nyt samalla vahvuuksilla pelaamaan täällä liigassa sitten, mitä siellä vai? Ei, kyllä mä pyrin niillä mun vahvuuksilla vetää ja kyllä niillä sitten menee miten menee. Niin. Upeeta. Antti Roika ja Anttila sun laitureina tohon, niin kokemusta ja nuoruuden intoa molemmilla puolilla, niin uskoitko sä, että kemiat kohta? Kyllä, uskon, reeneissä menee ainakin ihan hyvin. Loistavaa, hei, tsemppiä illan peliin. Kiitos.